kuten sanottu, niin se tulee olemaan hyvin merkittävä muutostekijä. Me tiedetään, että pitkällä aikavälillä Suomessa keskilämpötila tulee kasvamaan enemmän kuin muualla maailmassa, ja sään ääriilmiöt tulee lisääntymään ja äärevöitymään. Ja tavallaan se, että niin kuin meidän yhteiskunnan toimivuudessa on tärkeä, me ollaan luonnonvarariippuvainen maa, meillä on paljon sellaisia toimialoja ja toimintoja, jotka on uusiutuvista luonnonvaroista ja luonnonvaroista riippuvaisia. Se tulee muuttamaan ihmisten arkea. Ja sen takia on tärkeää, että me myös mietitään jo ja ennakoidaan sitä, että minkälaisessa maailmassa me tullaan elämään. Lähtökohtaisesti mä lähtisin siitä, että Suomessa on hyvä kyky sopeutua ilmastonmuutokseen. Meillä on vakaa yhteiskunta, meillä on hyvä rakennettu infrastruktuuri ja toimiva sellainen. Meillä on hallinto toimii, meillä on hyvät verkostot ja meillä on korkeasti koulutettu kansa, jotka kaikki tukee sopeutumista, muutokseen sopeutumista niin kuin ylipäätään ja myös ilmastonmuutokseen. Mutta meillä on 2005 vuonna valmistui ensimmäinen sopeutumistrategia. Ja siitä lähtien sopeutumista on edistetty oikeastaan johdonmukaisesti kaikilla toimialoilla. Joillakin toimialoilla se on enemmänkin ollut tämmöistä tutkimus- ja kehittämistyötä ja tavallaan mietitty niitä, että minkälaisia toimenpiteitä tarvitaan. Ja joissakin suurella osalla toimialoista on menty ohjauskeinotasolle, eli tavallaan ollaan lähdetty miettimään, että miten meidän ohjauskeinoja, suunnitelmia, strategioita, lainsäädäntöä pitää muuttaa, jotta se ilmastonmuutoksen vaikutukset paremmin otettaisiin huomioon. Ja ehkä tämmöinen hyvä esimerkki, joka niin kuin on aika monelle tuttu, on tulmariskialueiden määrittäminen ja niiden hallintasuunnitelmat. Ja tavallaan se on ihan selkeästi tämmöinen sopeutumistoimenpide. Mutta myös meidän vesilainsäädäntö, eli tavallaan kaikki, mitkä koskee vesivaroja, on uudistettu ilmastonmuutoksen vaikutukset huomioiden. Konkreettisempi esimerkkiä myös on ehkä, mitä tapahtui sähkömarkkinalainsäädännössä, eli tavallaan se, että lisääntyvät ja äärevöityvät myrskyt lisäsi sähkökatkojen määrää, jolloin tavallaan tarvittiin ohjauskeino sille, että minkä pituisia ja minkä kestoisia se saa olla, ja tavallaan sitten sähkömarkkinalainsäädännön ansiosta niin sähköyhtiöt miettii nyt erilaisia ratkaisuja siitä, miten saadaan mahdollisimman keskeytyksetön kulku, sähkön kulku kuluttajille. Muita esimerkiksi hyviä esimerkkejä ihan tämmöistä käytännön sopeutumiseen liittyvistä toiminnoista on vieraslajistrategia. Me tiedetään sitä, että kun lämpötila lisääntyy, niin meille tulee paljon sellaista. Meillä on mahdollisuus sellaisten lajien, jotka ei muuten meille menestys, niin voi menestyä ja kilpailla meidän alkuperäisen lajiston kanssa. Eli vieraslajistrategia on myöskin tämmöinen työväline, jolla pyritään sitten kontrolloimaan, että me ei saada tämmöistä niin kuin haitallisia vieraslajia Suomeen. Kansallisessa sopeutumissuunnitelmassa on sovittu valtioneuvostotasolla, eli ministeriöt yhdessä tutkimuslaitosten ja alue- ja paikallistason toimijoiden kanssa siitä, miten ilmastonmuutosta Suomessa pitäisi edistää. Siinä on sovittu yhteisistä tavoitteista, päämääristä ja toimenpiteistä. Ja yleinen periaate sopeutumisessa on se, että se pitäisi mennä osaksi toimialojen normaalia toimintaa. Eli tavallaan se pitää olla semmoinen kehittämistehtävä, jonka toimialat ottaa itselleen. Sopeutuminen ei voi olla semmoista päälle liimattua toimintaa. Se ei voi olla yksittäinen hanke, joka jotenkin niin kuin tehdään siihen niin kuin limittyen, vaan nimenomaan se on semmoista oppimista ja kehittämistä, minkä jokaisen toimialan pitäisi tehdä. Ja siihen liittyen niin jokaisella ministeriöllä on niin kuin vastuu siitä, että he omalta osaltaan nimenomaan vie sitä ilmastonmuutokseen sopeutumista omalle toimialalleen ja miettii sitä, että minkälaisia, miten meidän pitäisi omaa toimintamme kehittyä, että me pystytään paremmin vastaamaan siihen muutokseen. Merkittäviä yhdessä tehtäviä asioita niin kuin tässä sopeutumissuunnitelmassa on tutkimus- ja kehittämistoiminta. Eli koska meillä on kyseessä hyvin, hyvin mittava muutos, me tarvitaan koko ajan lisää tietoa, eikä vähintään sen, että me saadaan koko ajan lisää tietoa itse ilmiöstä. Eli ilmastonmuutoksesta me saadaan koko ajan enemmän tietoa. Niin silloin se tarkoittaa sitä, että tavallaan meidän pitää pystyä niin kuin koko ajan myös miettimään sitä, että mikä se muutos, mitä se uusi tieto tarkoittaa sitten meidän toimialan tai toiminnan kannalta. Ja se on semmoinen mun mielestä tärkeä yhdessä tehtävä, ministerien kanssa yhdessä tehtävä. Ja toinen ehkä tämmöinen merkittävä tehtävä on tietoisuuden lisääminen. Tavallaan se, että me mahdollisimman laajasti, mahdollisimman hyvin ja tavallaan niin kuin
tasapuolisesti jaetaan tietoa siitä muutoksesta, sen vaikutuksista ja siitä, mitä meidän pitäisi tehdä, että me paremmin vastataan siihen muutokseen. Meillä on vielä paljon tekemistä siitä, miten me saadaan se käytännön työksi. Ja mä katson, että tärkeä tämmöisen käytännön toiminnan työväli on haavoittuvuus ja riskiarvioinnit, koska sitä kautta me saadaan ikään kuin konkreettisesti niin kuin tietää siitä, että mitkä ne on ne toiminnan paikat. Eli tavallaan, että jos me halutaan haavoittuvuuksia poistaa, riskejä vähentää ja vahvistaa entisestään meidän sopeutumiskykyä, niin tavallaan me tarvitaan myös yksityiskohtaisempaa tietoa. Ja tämä niin kuin tarkoittaa sekä yleisesti tämmöisenä niin kuin kansallisen tason arviointina, mutta edes myös niin kuin toimialoilla ja sitten tavallaan yksityisille toimijoille, vaikkapa yrityksille tarvitaan riskiarvioinnin työvälineitä. Yksittäisten ihmisten silloin, kun heidän päivittäiseen toimintaansa tai heidän elämänsä liittyy pitkän aikavälin investointia, on ihan hyvä lähteä miettimään tässä vaiheessa jo, että minkälaisissa olosuhteissa me toimitaan 2030, 2040 sen aikaan jälkeen. Ja ehkä hyvä esimerkki tässä ministeriössä olisi yksittäinen metsänomistaja, joka tällä hetkellä elää tällaisessa niin kuin sääolosuhteissa. Nyt me tiedetään, että myrskyt viime vuosina on koetellut myös metsänomistajia, ja me tiedetään, että Kaakkois-Suomessa on ollut laajoja kirjapainajatuhoja, jotka osittain katsotaan, että johtuu säiden lämpenemisestä. Niin tavallaan se, että miten minun kannattaisi metsäni hoitaa tällä hetkellä, jotta se paremmin niin kuin pysyy terveenä ja kasvukuntoisena nyt ja tulevaisuudessa. Ja myös ehkä tämmöisiä taloudellisen riskinhallinnan välineitä, että pitäisikö metsäni vakuuttaa minkä varalle. Ja tavallaan semmoisia niin kuin pitkäaikaisia päätöksiä kannattaisi niin kuin miettiä myös niin kuin muuttuvassa ilmastossa.